Riikola, Saimaan pallo Lappeenranta. Oli Palola 3-4. Kirkkosen Pekka on sitä mieltä, että meikäläisen pitää ensi kaudella tehdä yli 15 maalia ja yli 15 maalia ja yli 15 maalia. Ja tein tuolta Tampereelta yhden MM-kisapudokkaan mukaan tänne Rauhaan. Sydämessä on kuitenkin aina Tampere. Tampere on Tampere. Tampere on. Eilen aina vuosi.